Ja. Kylmiä väreitä pitkin kehoja pääs heittää. Pääs keittää, mä lyön studiolla päät seinää. Vedän lääkkeitä, että jaksat herää ja kestää näitä käärmeitä. Jumala ei näe meitä. Mä näen kirkon, joka on ku kuva saatanasta. Ensin saarnataan paskaa ja sit pannaan lasta. Mä näen Paavia Vatikaanin palamassa. Mä näen kansa, joka nousee omaa maataan vastaan. Valtaavan patsaan makaamas maassa. Lapset vakavana, joita joku lakkas rakastamasta. Ja taivaan, se on aina harmaa ja sataa. Ja sairaat ja vanhat on kasassa sairaalan takan. Ja niitä kaivataan vasta, kun on liian myöhäistä. Kun on liikaa työtä, aika mielekästä kestävää kehitystä. Kun ei ihmisten mieletkään kestä tätä kehitystä. Kaiken tän mitä mä näen, sä näet jos katot. Kaiken oikein ja väärän sä näet jos tahot. Ja kun kerran näet sen, et voi päästä pakoon. Eikä se mitä mä näen on valoa. Kaiken tän mitä mä näen, sä näet jos katot. Kaiken oikein ja väärän sä näet jos tahot. Ja kun kerran näet sen, et voi päästä pakoon. Eikä se mitä mä näen on valo, ei oo valo. Nää Suomen täynnä hippejä, jotka kertoo miten pitää elää ilman että niiden pitää ite mitään tehdä. Mä näen niitä, jotka taistelee ja kuulen piipittämistä siitä miten voima toimii. Tarvitaan kun minkit kärsii. Näen kannabiskulkueit ja toitottamista. Mut kuka marssis psykiatrisen hoidon takia? Nää johtajia, jotka povaa käännettä. Ja kaikki puhuu vaan et kuulis oman äänensä. Mä näen ihmisiä, toinen toistaa itsekäämpi. Jotka itkee rämpii, niitä itse säälis. Manaa kylmyyttä sateessa seisten. En saatana itkis vaik salama iskis ja veis. Nää nuori, jotka hukkaa niitten elämähalun. Ja kato miten hukkaa niitten elämä valuu. Saa ne korkkaamaan pullo ja vetämään savut. Kun kaikista pelottavinta on se, että elämä jatkuu. Kaiken tän mitä mä näen, sä näet jos katot. Kaiken oikein ja väärän sä näet jos tahot. Ja kun kerran näet sen, et voi päästä pakoon. Eikä se mitä mä näen on valoa. Kaiken tän mitä mä näen, sä näet jos katot. Kaiken oikein ja väärän sä näet jos tahot. Ja kun kerran näet sen, et voi päästä pakoon. Eikä se mitä mä näen on valo, ei oo valo. Mä näen miten lapset pääsee koulusta kotiin vasta ysiltä. Et ne osaa sitten huolehtia Nokiasta hyvin. Näen miten kaikki osaa kertotaulun 4-vuotiaina. Eikä lapsetkaan saa olla enää huoliin vailla. Ja se päivä on jo ehkä tänään, kun elämä nähdään enää monimutkaisena laskutehtävänä. Ja meidän vastuulle jää nähdä, kun kaikki on niin vitun viisais, ettei maalaisjärki mahu enää päähän. Jumala ei asu enää täällä, loppu on väistämätön. Tää on 8. päivän päätös. Mä näen miten kaikki palaa, maatuu pala alkuun. Maa halkee, tuhkaa sataa, magmaa valuu. Eikä kukaan meistä selvii sit puhdistuksesta. Ja ihminen maan päällä enää tuskin kulkee. Mä näen pelastuksenkin, mut se on aika etäis. Kato ympärille, ihminen on sairas eläis.